Teidän joukkueenne pelasi joulun jälkeen Sveitsissä. Mitä tämä turnaus opetti? No ainahan ne paljon opettaa ja tämä oli itse asiassa meille aika tärkeä turnaus, vaikka se aina tulee aika nopeasti joulun jälkeen ja siihen ei hirveästi ei valmistautuu, mutta meidän kausi on ollut semmoinen, että ollaan pelattu Pohjois-Amerikassa molemmat tapahtumat ennen sitä ja käytännössä valmistauduttu ja harjoiteltu pikkukaukalon peliä ja nyt sitten mentiin Sveitsiin isoon kaukaloon, jossa myös sitten keväällä kisat pelataan, niin se olikin yllättävän tärkeä tapahtuma, että mitä se tarkoittaa meidän pelaamiseen ja miten vastustajat tulee siihen meidän tapaan pelata isossa kaukalossa reagoimaan, niin se oli meille opettavainen reissu. Nyt tosiaan teillä on edessä viimeinen turnaus ennen huhtikuussa pelattavia MM-kisoja. Nyt olette Raumalla ja Eurajoella ja tietysti kaikki joukkueet ovat paikalla varmasti parhailla mahdollisilla joukkueilla nyt tässä vaiheessa, kun kisat siellä edessä häämöttävät, niin minkälaista tason mittausta odotat ensi viikolta? No on kyllä todella mielenkiintoinen viikko tulossa, että ensinnäkin kotimaan tapahtuma pelaajille on varmasti tosi merkityksellinen juttu, että tässä vaiheessa lähellä MM-kisoja pääsevät pelaamaan Suomessa ja tuttujen ja ystävien ja perheiden edessä, että siitä se tuo siihen tietyn lisämausteen ja totta kai kisat lähestyy, pelaajat kehittyy, joukkueet kehittyy, niin. Siitä on kuitenkin nyt aika monta kuukautta elokuussa viimeksi, kun joukkueet ovat olleet parhaimmillaan joukkueilla mukana ja nyt nähdään, että mitä on tapahtunut tässä välissä sitten, että kyllähän meilläkin siinä 9 pelaajaa on pelannut liikaa tällä kaudella, jotka ei ole nyt viimeisessä tapahtumissa ollut mukana, että on niin kuin silläkin osin tosi kiva nähdä, että miten sitten nämä pelaajat suhteessa kansainväliseen kärkeen menee. No kuinka lähellä lopullista MM-ryhmää ensi viikolla ollaan? No nyt tulee tämmöinen poliitikon vastaus, että ensi viikon ryhmässä varmasti on pelaajia mukana, ketkä MM-kisossa tulee pelaamaan ja voi olla pelaajia, ketkä siellä ei tule pelaamaan, että jos nyt heitän, että noin 30 pelaajaa on varmasti semmoinen ryhmä, mistä tällä hetkellä niin kuin valitaan pelaajia, että täytyy kuitenkin muistaa, että ne on aika nuoria pelaajia, että tosi nopeastikin saattaa tapahtua pomppuja, että se olisi mun mielestä meiltä hölmöyttä päättää tässä vaiheessa, että tämä on ja tämä ei, vaan että annetaan ajan kulua ja pelaajien näyttää, että mitä seuraavien kuukausien aikana tapahtuu. Näytön paikka tämä varmasti on tärkeä kuitenkin näille mukaan valituille. No totta kai on. Kyllä jokainen päivä, jokainen harjoitus ja jokainen vaihto ja erä ja peli ja viikko on tosi tärkeä. Joo. No nyt sitten tämän turnauksen jälkeen ensin ratkotaan nuorten sarjojen paremmuuksia ja sitten huhtikuussa edessä MM-kisat Sveitsissä. Mitä kaikkea tapahtuu ennen kuin kiekko tippuu jäähän sitten Sveitsissä? No joo, kyllähän tässä tietenkin paljon ehtii tapahtumaan, että tosiaan tämä tapahtuma ja sen jälkeen on sitten palautekäynnit pelaajien seuroihin ja jossa sitten pelaajan ja seuravalmentajan kanssa varmasti yhdessä mietitään, että mitkä on ne asiat tai mistä narusta meidän pitäisi vielä vetää, että mitä se pelaaja voisi tehdä ennen kisoja ja mihin hän tässä aikataulussa voisi vaikuttaa. Ja totta kai sitten pelaajien toinen kohokohta, eli seurajoukkueen playoffit ynnä muut kevään huipennukset tulee, että heille myös rauha sitten tehdä niitä. Mutta niin kuin Masa ja Mako molemmat tuossa sanoivat, että kyllähän se yhteistyö seurojen kanssa niin korostuu myös tässä, että pari kuukautta aikaa vielä pelaajilla tehdä jotain MM-kisoja varten, niin käytetään se aika hyväksi.